Mä kuvasin toukokuussa Helsingissä tällaista mielenosoitusta. Ihmiset vaati vapaata kaupunkitilaa. Väkijoukko eteni kohti Suvilahtea ja saapui puolustusasemiin sen legendaariselle skeittiparkille, Suvilahti DIY:lle. Kuluneena kesänä uutisoitiin laajalti Suvilahden alueen mylläämisestä. Sen laakealle entiselle teollisuusalueelle rakennettaisiin tie ja Suvilahti Event Hub -viihdekeskus. Samassa skeittiparkki jouduttaisiin purkaa uuden tieltä. Nämä uutiset herätti ihmisessä niin vahvoja tunteita, ettei lähti kaduille osoittamaan mieltään. Me ollaan täällä, koska me ollaan huolissaan vapaan kaupunkitilan ja matalan kynnyksen kulttuuritilojen tuhoutumisesta. Me ollaan täällä tänään näyttämässä ja luomassa tulevaisuuden vaihtoehtoa tylsälle ja ennalta arvattavalle kaupunkiympäristölle, joka tähtää pelkästään kuluttamisen lisäämiseen. Jos jengi on sattunut huomaamaan, niin tässä on jo oikeasti että toimiva kulttuurimesta. Hän ei tarvi mitään. Ja kuulkaa meitä, me halutaan olla täällä. Me rakastaa Helsinkiä, me rakastaa Suvilahtea. Tää on meidän koti. Me halutaan tästä meidän näköinen. Ja... Mä olin tullut paikalle pyörimään, koska kaupunkikulttuuri kiinnostaa. Ja on teema, jota mä oon käsitellyt paljon aiemmillakin videoilla. Tuli tänne lähinnä kattoa ja niinku arkistoimaan tätä tunnelmaa, mutta täällä on isompi meno, mitä mä ajattelin. Ja tuntuu siltä, että palaset loksahtelee peräti videoa varten. Musta tuntuu, että tässä tulee jotain. Mennään takas tonne. Mä oon kulkenut tossa skeittiparkioihin lukemattomia kertoja, mutta mä en oikeastaan ikinä ollut käynyt siellä. Sen korkeat vallit estää näkyvyyden sisään, ja niiden reunailla hengaavat coolit skeittarit saa mun olon aina hieman epävarmaksi ja miettimään, saako ne ylipäänsä mennä. Ja jos menee, pitäisikö tuntea joku tietty käyttäytymisetiketti. Ja vaikka sitä rohkaistuisikin, mä pelkäisin jääväni kaarien sisäpuolella suhailevien temppuilijoiden alla. Ehkä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Skeittaus on mulle etäinen ilmiö, jota kyllä näkee päivittäin, mutta jota mä käsitän hyvin vähän. Siispä mä oon iloinen, että viimein tuona päivänä mä menin paikalle. Mä päädyin tutustumaan skeittaamisen maailmaan ja yllätyin, kuinka paljon siinä oli kyse muustakin kuin vain temppuilusta. Mä en ole ikin kokenut olevani yksinäinen, koska mulla on aina ollut niin kuin nämä tässä silleen ympärillä. Sen kautta mä ymmärsin, minkä takia uutiset parkin purkamisesta herätti niin vahvoja tunteita. On tietty rakkaussuhde myös tähän niinku betoniin, mitä täällä on. Tää on semmonen meidän oma satana nuorisotalo. Ja että muidenkin, kuin vain skeittaajien, on syytä tietää, mistä tuossa betonikeitaassa pohjimmiltaan on kyse. Se oli valaiseva matka, mutta tossa vaiheessa mä en vielä tiedä mitään. Siispä pitää palata ajassa taaksepäin. Vuonna 2008 Sompasaaren sataman toiminta loppui. Kaupunkilaiset otti tyhjän joutomaan käyttöönsä ja pian siellä kukki kaupunkilaisten luoma omaehtoinen kaupunkikulttuuri. Oli graffitiaitaa, konttiaukion bileitä, ihana kahvilaa ja sompasauna tietenkin. Elettiin uuden kaupunkikulttuuriaallon aikaa, jolloin ihmiset tajus, että kaupunkitilaa voi ottaa tuolla tapaa haltuun. Yksi alueen ilmestyksistä oli tämä skeittiparkki. Skeittaajat vuokras kaupungilta väliaikaiskäyttöön tontin, johon he alkoi puuhata parkkia vuonna 2011. Täällä mä sitten pyörin jossain täällä Suvilahden kalasataman alueella, niin oikeastaan silloin 2010 syksyllä. Niin... Paukkusen Anssi Rullalautaliitolta kyseli, että onko kiinnostusta alkaa raksaa jotain. Alettiin vaan värkkäämään. Sitten niin pikkuhiljaa sitä alkoi oppimaan vähän enemmän. Jotenkin vei mukana ja siihen lähti aika syväänkin jossain vaiheessa tavallaan. Se oli koko elämä pari kesää. Noi haastattelut on muuten Ines Särkän dokumentista Do It Together, joka löytyy YouTubesta. Suosittelen katsomaan, jos parkin historian vaiheet kiinnostaa enemmänkin. Hei, aloitetaan tässä, sitten kävelään siihen alkupisteeseen niin kuin suunnilleen, niin kuin tavallaan mistä tämä on lähtenyt liikkeelle. Mä törmäsin mielenosoituksessa tähän Vesa Korkkulaan, joka on yksi paikan aktiiveista. Okei, no aloitetaan tästä nurkasta. Okei. Ja ensimmäiset kaaret, mitä tähän rakennettiin, oli niinku suunnilleen tässä kulmalla. Jotkin näistä kaarista. Mitä tarkoitat kaarella siis? Kaari tarkoittaa siis tämmöistä kaarevaa muotoa, mitä tuolla niinku, mistä tää on niinku täynnä.
Pystyykö tästä kurkkaa sinne vanhaan alueeseen? Pystyy. Kato, vaan tästä ei mene kukaan. Tuossa, eli tossa on toi vanhin alue, on niinku toi kulma tossa. Okei. Mennään alas. Niin. Mutta esimerkiksi niinku tämä, mikä tässä on, niin tää on valmistunut nyt viimeisen niinku kuukauden aikana. Tämä. Tämä kaikki tästä tohon on valmistunut viimeisen kuukauden aikana. Jälleen ulkopuolisena mä olin aina ajatellut, että parkki nyt vaan on siinä. Mutta mä oivalsin nyt, että vaikka sitä alettiin rakentaa vuonna 2011, ei se koskaan ollut valmistunut, vaan se elää jatkuvasti yhteisen tarpeiden mukaan. Sitä on rakennettu talkoon voimin, omilla rahoilla ja lahjoituksien tuella, ja rakennetaan edelleen. Kukaan ihminen ei ole tässä niinku mikään niinku, mikään kuin ylitse muiden. Joo. Siis ei tässä niinku... Moi, kiva nähdä, terve. Kiva nähdä. Mäkeä tänään paljon. Kiitos. Kiitos. Moro. Moi. Moi, kiva nähdä, terve. Moi. Mitä tästä nyt tapahtuu? Nyt tässä varmaan on joku bestrick-kisa, että niinku, kun tekee vaan jonkun hyvän tempun johonkin kohtaan, sit niinku tossa näkyy. Tai sitten siinä on jotakin palkintoja, mitä tuolta saa, mitä jaetaan näille. Semmonen. Siis ei tää vaan semmonen, että Suomessa tää tiedetään tai Helsingissä, vaan kyllä niinku maailmanlaajuisesti niinku skeittarit tietää tämän paikan. Ja kaikki, jotka jostain ympäri maailmaa Suomeen tulee käymään joskus, niin kaikki haluaa käydä täällä. Niinku silleen, ja siis täällä on, monet on silleen, että vau, wow, miten näin jotakin hienoa on, että kun ei tämmösiä oo maailman mittakaavassa niin kuin näin isoja ja merkityksellisiä, ei näitä oo montaa. Mä oon täällä ekaa kertaa skeittaamassa, okay. Et mä en nyt täällä ollut ennen. Ootko siis mutta ulkopaikkakuntalainen? Mä oon Tampereelta, joo. Okay, joo. Mutta se miten mä oon kuullut tästä ihan siis joka paikasta ja okay. Musta tuntuu, että Suomen laajuisesti tää on vaan niin iso ja merkittävä paikka. Ihan vaikka niinku ei skeittaiskaan. Niin, tässä on vaan niinku sitä jotain. Ja se, että tää on tehty omin käsin, niin se tuo siihen tätä ekstra fiilistä, että on siitä enemmän spesiaalisen takia, että me yhdessä tehdään tätä. Jos tää vaan siirrettäisi jonnekin, niin sit se menettäisi siitä hengestä vaan, tai siitä sielusta. Jep, ei se olisi sama juttu. Sä voit siirtää skeittiparkin, mutta se ei tule oleen sama. Okay. Se menettää sen. Tässä on niinku, tässä on tietty, vaikka tää ihan tismalleen samat jutut siirtäisi niin johonkin muualle, niin tekisi ihan samalla. Joku 3D-mallinnus tästä niin, ja sit se olisi niinku sama. Se ei olisi sama juttu. Tässä miks on vaan jotain. Koska tää on tähän rakennettu. Ja tää on niinku, kaikkien sielu on purettu niinku tähän. Okay. Ja tässä on niinku tietynlaista voimaa silleen tässä paikassa. Ja se, että tää uhmaa kaikkia muita paikkoja silleen niinku, et me ollaan tässä ja me ollaan jykeviä. Silloin kun tätä alettiin rakentaa, niin musta tuntui, että kukaan rakentajistakaan ei niinku tavallaan tajunnut, että mitä tästä on niinku oikeesti syntymässä. Tästä on nyt kasvanut semmoinen niin kulttuurihistoriallisesti niinku merkityksellinen paikka tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Et miten tää on niinku rakentunut vuosien mittaan skeittareiden omaehtoisena projektina. Sen takia niin kuin mun mielestä tämä kuuluisi olla niin kuin Unescon maailmanperintökohteiden listalla. Ja tämä ei ole siis mikään läppä, kun mä sanon tämän. Mä oon ihan täysin vakavissani. Illan tulen tapahtuma loppui ja jännitys tulevaisuuden suhteen jäi roikkumaan ilmaan. Mä olin vaikuttunut kaikesta kuulemastani. Oli ilmi selvää, että paikka oli merkityksellinen skeittaajille. Mutta sen lisäksi mulle tuli aavistus, että tässä oli kyse ehkä jostain laajemmastakin asiasta. Sellaisesta, milloin muitakin kuin vain skeittaajia koskettavat kauaskantoisemmat vaikutuksensa. Ja mä halusin selvittää, mitä kaupunki ja me menetetään, jos toi skeittiparkki puretaan. Ja jotta mä ymmärtäisin kontekstia paremmin, mä aloin ensin perehtyä skeittaamiseen. Skeittaaminen sai alkuunsa 40-50-lukujen aikaan, kun Kalifornian surffaajat kehitti keinoja tuoda harrastuksensa kuivalle maalle. Erilaisiin laudan pätkiin kiinnitettiin rullaluistimien renkaita. Ensimmäisten aaltojen aikaan laudoilla laskettiin mäkiä ja tehtiin melko staattista temppukoreografiaa tasaisella maalla, joka muistutti hieman jotain voimistelua tai tanssimista. Tässä Suomen ensimmäisiä skeittaajia laskee Kaivopuistossa mäkeä vuonna 1978. Just silloin, kun on oikein aurinkoiset päivät, niin mikä on sen kivempaa kuin shortsit jalassa täällä olla ja
ja harjoitella. Ja tota, just siitä siinä on paljon vauhtia ja sit se on hirveän niin kuin ahkeraa harjoittelua vaatii. Ensimmäiset pioneerit Suomessa oli USA:ssa käyneitä vaihto-opiskelijoita, jotka toi lautoja mukanaan Suomeen. Ja jännä kuriositeetti on, että ensimmäiset skeittaajat tuli varsin varakkaista perheistä, joissa oli rahaa matkustaa Amerikkaan. Rullalautailua pidettiin vaarallisena nuorten villityksenä ja suhtautuminen siihen oli alkuun kovin nuivaa. Missä näitä rullalautoja saa täällä Suomessa käyttää? Ainoastaan yksityisillä alueilla. Tieliikenneasetuksen 5. pykälän mukaan leikkiminen ja tuollainen mäenlasku on yleisellä tiellä kielletty. Minusta se on puhdasta hullutusta. Mä puhuin Suomen ensimmäisen vuoden 79 SM-mestarin Mikko Siukosaaren kanssa, joka kertoi lajin todella näivettyneen niin, että Helsingissä oli 70-80-lukujen taitteissa enää oikeasti vaan noin kourallinen aktiivisia skeittaajia. Lisäkuriositeettina pari arkistokuvaa. Tässä Mikko Siukosaari on Suomen ensimmäisellä Helsingin Viikin metsässä sijainneella DIY-parkilla. Tässä puolestaan on Kasarmitorin nykyisen S-Marketin rakennuksen kellarissa sijainnut Suomen ensimmäinen sisähalli. Skeittauksen toinen aalto vyöryi Suomeen 80-luvun puolivälissä Hollywoodin innoittamana. Kauan te olette harrastanut lautailua? Mä ostin ekan lautan, niin 3 vuotta sitten se oli sellainen pieni muovilauta. Ja silloin jotain räpöyteli pienempänä. Tänä kesänä mä oikein innostuin kunnolla näkin semmoisen yhden elokuvan. Siitä sain kimmokkeen. Toi haastattelu kuvattiin vuonna 1987. Elokuva, josta hän puhuu, on todennäköisesti joko Paluu tulevaisuuteen, Thrashin roskajoukko tai Poliisiopisto 4, joissa kussakin oli vaikuttavia skeittikohtauksia. Näkemästään vaikuttuneet suomalaisnuoret kelas VHS-nauhoja ja pausettelivat kohtauksia nähdäkseen, miten temppuja tehtiin. Ja kuten elokuvissa ja arkistomateriaalissa näkyy, oli skeittauksen estetiikka aluksi punkrock-vaikutteista ja sitä myös vastakulttuurista. Tää on vaan kaikki vanhat mummot, mä jään niinku paikalle, oi, tuijottaa tolleen noin ihan kauhuissaan. Ja siinä on sit ihan kipeä väisteleminen ja sit jotkut aloittelee, että jos vähän törmälee, sit lakaa heti yleisö, ostaa skeitit pois heti kaikilta. Nehän vaatii koko ajan kauheasti, että pitäis olla vain jotkut tietyt paikat, missä saa liikkuu, mutta se on musta ihan hölmöä, koska niin kuin mun mielestä skate olisi hyvä olla, niin kuin, että sä hyväksyttäisiin ihan sellaisena kulkuvälineenä, niin kuin joku fillar tai tällainen näin, koska ei siinä ole niin kuin mun mielestä mitään vikaa. Lamavuosina ilmiö hiipui, mutta alkoi jälleen nousta isompaan suosioon 90-luvun puolivälin tienoilla. Punk-estetiikka vaihtui graffitin ja rapin myötä hip-hop-estetiikan tieltä, joka oli tuon ajan vastakulttuuri. Laudat kehittyi nykyisen mallisiksi, keveämmiksi ja helpommin hallittaviksi. Skeittaus alkoi näyttää siltä, millaiseksi se nykyään mielletään. Kansalaisilla oli yhä tottumista lajiin. Rakennuksia ja kantteja hinkanneet lökäpöksyjoukot olivat äänekkäitä ja herättivät närää. Tässä on liikkeitä ja tässä on ihmisiä kulkee. On paljon fiksumpaa, kun ne häiritte ihmisiä. Oot sä aina noin tyhmä, voi vaan silloin, kun saattaa olla laittomilla puuhilla. Ei täällä ole mikään pomppimispaikka silloin. Sä oot hauska mies. Vaikka laji vaikutti joillekin ulkopuolisille huliganismilta, muodostui siitä sen harrastajien keskuudessa hyvin nyanssirikas elämäntapa. Temput ei ollut vain satunnaista hyppimistä, vaan peräti taidemuoto. Skeittaamista kuvattiin ja levitettiin, ja harrastajien keskuudessa oli paljon perimätietoa ja kirjoittamattomia sääntöjä etiketistä, hyvistä spoteista, kovista tekijöistä ja tyylikkäistä tempuista. Jälleen uusi aalto skeittaamisen suosiossa koitti 2000-luvun alussa, kun Tony Hawk Pro Skater-pelisarja ilmestyi PlayStationille. Tuolloin joka koululuokalla oli joku skeittaaja. Tässä vaiheessa bisneksessä pyöri paljon rahaa, järjestettiin kilpailuja, oli skeittimedioita ja tavan kanssa tottui ilmiöön. Jotain siitä kertoi esimerkiksi se, että skeittaamisesta tuli 2021 myös olympialaji. Ja mikä itse asiassa jakaa lajien harrastajien mielipiteitä, koska se joidenkin mielestä sotii NS-aitoutta vastaan. Voisi sanoa, että skeittaaminen on kokenut saman, mitä rap-musiikki. Rap-musiikki, joka niin ikään on alkanut UG-kulttuurina, on nyt esimerkiksi vain elämään myötä koko kansan iskelmämusiikkia, jota soi massafestareilla ja linnan juhlissakin. Tänään linnassa Jennin ja Salen kaa. Jos oot ulkona, varmasti paleltaa.
mutta myös aito meno elää vielä. Mä oon matkallinen Hellride-tapahtumaan, minkä piti olla siellä DY Suvilahdessa, mutta täällä sataa, niin se on siirretty nyt tänne Hermannin skeittipuistoon. Ja mä en oikein tiedä, mikä tää tapahtuma edes on. Muuten kuin, että täällä on paljon rullalautailijoita ja ne jotain temppuilee. Ja tuolla näkyy nyt paljon ihmisiä ja sieltä kuuluu hurrauksia aina välissä. Niin mä menen nyt tonne ja vähän kyselen, että mikä homma tämä on. Mikä tää konsepti on, mikä tässä on nyt? Täällä skeitataan joka vuosi, joku tiettynä viikonloppuna skeitataan. Tänne kokoontuu maailma, ympäri maailmaa ja Suomesta ympäri Suomea. Porukkaa skeittaa yhteen. Mitä nää tekee niinku tässä nyt? Siis nää vetään vuorollaan tässä temppuja. Nää vetää tässä temppukisaa. Mitä tavoite niinku? Siis paras saa rahaa. Paljon? Joo. En mä tiedä paljon noin on tossa. 20 kymppejä. Se on enemmän niinku leikkipelien kisa. Levinneisyydestään huolimatta skeittaus on vielä vahvasti kytkäytynyt juurilleen katukuvaan, mikä tekee siitä säännötöntä ja vapaasti muovautuvaa. Mä mietin, että jos esimerkiksi jalkapalloa kokoonnuttaisi pelaamaan näin, olisi kyseessä varmaan jonkinlainen turnaus, jos pelattaisiin selkeiden sääntöjen ja pistelaskun mukaan. Skeittaamisen voi toisaalta mieltää urheiluna, sillä siinäkin selkeästi on kilvoittelu, ja jos menestyäkseen harjoitusta tarvitsee valtavasti. Mutta toisaalta se on sielultaan leikkimielistä, ja ehkä urheilu paremmin johonkin hippaleikin kaltaiseen verrattavissa oleva laji. Hellridessakin kilpailijat tekivät temppuja kyllä tosissaan, mutta ei niinkään vakavissaan. Ja Raatikin arvosteli suorituksia ja myös kolehti lahjoituksella kerättyjä joidenkin kymppien rahapalkintoja fiilis pohjalta. Huomennahan on toi... mikä se vittu se on? Tiedätkö se, missä mennään liuvutaan semmoista mäkeä alas? Mä menin katsomaan noita Koffin vauhtikisoja. Ja se Koffin vauhtia, tässä on taas Sinebrykoffin puistossa täällä Helsingissä. Ja tuolta lasketaan tuolta mäen yläpäästä rullalaudoilla tänne alas. Mä tulin kattelemaan tänne, jos täältä löytyy hyviä kontakteita tai jotain. Voisi lennättää droonin ja katsoa, miltä toi näyttää ylempää. Pienestä tapahtumasta alkanut juttu kerää nykyään sankoin joukoin yleisöä, kuten kuvista näkyy. Tää vauhtikisojen konsepti on yksinkertainen. Osallistujat laskee pareittain mäkeä alas mahdollisimman lujaa. Maaliin ensimmäisenä pääsevä kierroksen voittaja etenee sitten jatkoon kohti finaalimittelyä, jonka päihittävä on vuoden Koffin vauhtikisat champion. Miksi sä teet tätä lajia? Tää on hauskaa! Siis tästä on kyse hauskan videosta ja näin. Joo. Ja on siis adrenaliinikin niinku täski, ja en mä taju mikä vitun idea on tulla tähän näin niinku kaikesta niinku tällaiselle pannutus niinku alueelle, mut hei, jos tulee pikkusen lautaan nilkkaa, ei se mua haittaa. Ja vaikka tulee äijä päälle, niin mua vaan naurattaa ja hymyilyttää. Toi äsken oli kyllä aika hauska. Avo silin vaan mukaan. Sit mä tykkään tästä niinku skede yhteisöstä, että täällä on niinku ihan kaiken näköistä porukkaa ja kaiken ikäistä. Niinku pienestä lapsesta vanhempaa miehen. Se on oma itseänsä, ei tulla sellaisen kuin on. Jep, se just se, että vaikka tyyli olisi mitään erilainen, niin silti tässä on se oma yhteisöllisyys tai sellainen, niinku, että oot sä mistä tahansa lähtökohdasta, niin sä oot täällä, niin sä oot mukana. Sä oot niinku yhtä siinä vaiheessa. Suomessa skeittauksen taso on laadukasta. Meillä on nimittäin suhteellisen paljon tunnettuja skeittaajia, mediaa ja tapahtumia. Tämä spektaakkeli jatkui. Vauhtikisa-osuuden jälkeen oli vuorossa toinen ohjelmanumero, jossa jälleen otettiin vauhtia ylhäältä ja sitten hypättiin vesiesteen yli.
näkyy, laudat yltää suuriin nopeuksiin, jos haavereiden riski on todellinen. Mutta tiettävästi kuitenkaan Suomessa ei kukaan sentään ole ikinä kuollut skeittausonnettomuudessa. Ilmassa oli urheilujuhlan tuntuu, mutta jälleen laskijat otti ensisijaisesti mittaa omista taidoistaan. Skeittauksessa vaikuttaa mun mielestä olevan jännä suhde yksilöllisyyden ja yhteisöllisyyden välillä. Siihen ei kuulu sellaista liikuntatuntia traumatisoivaa kulttuuria, missä joku valitaan joukkueeseen viimeisenä. Mutta samalla se on todella yhteisöllistä. Kaikille myös hurrataan, ihan jo vaan hyvästä yrityksestä. Okei. Tuleeko jatketta Suvilahti-videolle? No siis tää on niinku sitä samaa. Mikä tässä on itseasiassa niinku? Onks tässä joku pisteenjärjestelmä? Ei, kun tää on niinku... Ihan vaan fiilispohjalta. Jos sä saat paljon kaikkia se ooo, tekee jotain, niin sitten saa rahaa. Suomalainen skedejä kuin Arto Saari, joka muutti jenkkeihin. Niin sillä oli legendarisessa videossa sellainen, että se hyppää LA Riverin yli tempun. Ja se on nyt rakennettu vähän niinku uusinta versio tähän. Niin, että on saman kokoinen hyppyri. Ja jos tekee saman tempun kuin se teki, niin saa bonuksen. Niin, vaan sillä 500 euroa käteistä. Tekee tempun, niin... Oi, oi, oi! Ootteko te siis kavereita? Joo, kyllä. Ollaan. Okei. Skeitetään yhdessä, kuvataan ja kuvataan välillä Suvilahdessakin. Okei. Haluatteko toimia oppaana? Ai siis kertoo, niin mitä siellä on? Silleen, että hyvä tulokulma voisi olla nimenomaan se skateparkin kohtalo ja siten niin kuin, tavallaan sen tärkeys tämmöisen kulttuurivinkkelistä ja silleen. Mutta aika IG tai jonkun ylös. Niin joo. Mä tulin tänne sille toivoen, että täältä löytyisi joku haastattelu tulevaisuutta. Innokas kerto. Okei. Pian tämän kohtaamisen jälkeen tapahtuma loppui yllätyksellisesti. Joku ilmeisesti kokemattomampi epäonnistui laskussaan ja teloi itsensä ramppiin, katkaisten kummankin reisiluunsa. Mies kannettiin ambulanssiin ja hän elää. Kiistatta puiston eniten tikissä oli kuitenkin tämä mies. Nyt mun agendalla on tavata tässä Pasilan virastotalon edessä ryhmä rullalautailijoita, jotka saattaa olla tuolla edessä itse asiassa. Me mennään spoteille, eli me mennään katsoa niinku, minkälaista on tämmönen katu skeittaus. Mä veikkaan, että ne on tässä kulman takana. Moi! Moi! Terve! Moro! Jaakko, moi! Aleks! Moro! He olivat vajaa parikymppisten ryhmä, jotka oli kaverustuneet pitkälti skeittauksen merkeissä. Ja sitä he myös harrastivat päivittäin. Mä halusin tavata heidät, koska jotta Suvilahden parkin merkitystä voisi käsittää, olisi ensin tietenkin ymmärrettävä jotain skeittaamisesta itsessään. Siispä mä sovin viettäväni heidän kanssaan pari päivää harrastelija-antropologisessa hengessä. Mulla on nyt tavoitteen oikeastaan vaan se, että on tätä touhua. Ja jotenkin päästä jäljille siitä, että mitä järkeä tässä on tai mikä tämän pointti on. Kyllä tässä on pakko olla jotain suurta ja syvällistä varmasti. Ja siihen mä haluan päästä jyvälle siitä. Tarvii vähän vahaa kyllä tuo. Hyvä, että on. Kyllä tää varmaan nyt liukuu, mutta silloin kun on ollut ihan uutta kiveä, niin sit sitä eka hiotaan ja sen jälkeen vasta vahat päälle. Kivellä vaan hiosta. Pitää sisään ajaa niin aika kirjaimellisesti. Näin nyt on sisään ajettu. Joo, niin. Sitten. Toi paikka, josta me aloitettiin, on perinteikäs 90-luvun alussa löydetty spotti, joka on tunnettu erityisesti hyvästä kurbistaan, eli tuosta graneettivallin kulmasta. Skeittaaminen jaottuu karkeasti pariin tyyliin. Sitä voi harrastaa skeittiparkeissa, joihin on muiden esteiden lisäksi rakennettu esimerkiksi klassisia puoliympyrän muotoisia ramppeja, joita voi skeitata ylös alas. Toinen tyyli on tällainen katuskeittaus, jossa nimensä mukaisesti skeitataan kaikkea kadulla vastaan tulevaa. Perinteikästä oli myös se, että hyvin pian kiinteistön vartija saapui paikalle. Hääpä. Okei. Just kun mä sanoin, että ei tuu härpeä.
Tuleeko usein häätöä? No kyllä tää on melkein, just jos on tämmöisillä vähän kiireellisimmillä paikoilla, niin kyllähän täällä aina. Itse temppujen tekemisen lisäksi skeittaamiseen kuuluu spotilta toiselle kulkemista ja katukuvan jatkuvaa skannaamista tempuille soveltuvia paikkoja etsien. Inspiraation iskiessä he pysähtyivät, ottivat usein kameran esille ja kuvasivat omia videoitaan, joita sitten latasivat nettiin muiden harrastajien nähtäviksi. Suuri osa tempuista pohjautuu legendaaristen Alan Gelflandin ja Rodney Mulledin tunnetuksi tekemään ollieen, jos lauta ponkaistaan takajalalla ilmaan, samalla itse hypäten ja etujalalla laudan tasoittain. Mulle noi temput aina näyttäytynyt enemmän tai vähemmän toisteisena ja kaltaisena rämistelynä, mutta niitä yhdistellään ja niistä luodaan loputtomia variaatioita, joiden yhdistäminen on kokonaan oma muoto kieleensä, johon liittyy nyansseja ja kirjoittamattomia sääntöjä. Se on vähän niin kuin herrasmies-sääntö, että sä et tee samaa temppua, minkä joku toinen on vaikka tehnyt. Että samaan spottiin. Jos Otso olisi vaikka tehnyt tohon tietyn jutun, niin mä en tekisi heti perään samaa ja kuvaisi sitä samaa temppua ja julkaisisi. Että se on tavallaan silleen, että joku, joka tekee joku temppu, niin se on vähän niin kuin sit sen oma. Sitä yleisemmäksi ne spotit tulee, niin sitten se vähän alkaa silleen hiipua, että kukaan ei enää varmaan edes muista, että mitä kaikkea tähän on tehty. New Yorkissa se on jo kauhean ongelma, kun ei enää ole niin kuin spotteja, mitä tehdä tai temppuja. Että. Siinäkin on vähän sillä, että nuoret, jotka on aloittanut skeittämään, etkä edes tiedä niitä temppuja, mitä on tehty, niin ei sitä nyt olla sillä, että hei, saat sen. Ei kukaan sit suutu mitenkään, niin. Mutta se on vähän sellainen. Sillä, että et sä voi mennä kehuskelemaan, että sä oot tehnyt sen, jossa on tehty jo 10 vuotta sitten. Skeittivideon suoritukset näyttää sulavilta, mutta niiden taustalla on toistoa, kuten Otso havainnoitti lähtiessään yrittämään boardia vallin päälle. Ei tossa käy mitään. Se on niin matala tuolta sun puolelta. Hei, tällaista on. Niin tätäks te teette joka päivä? Tätä. Suutu! Otso! Tee se! Nyt! Oi. Nyt vaan samalla tavalla. Joo. Joskus voi olla sillä, tunnin kaksi kokea vaan, että yksi vielä. On niin kova adrenaliini päällä, että yrittää vaan loppuun asti. Mulla on oikeesti joskus tullut uniin silleen joku temppu, mitä ei ole ländännyt. On nähnyt sellaisen ihan tosi painostavan painajaisen siitä. Ja sit on herännyt ja ollut, että on pakko mennä kokeilemaan ja sit on onnistunut siinä. Ja sit on nähnyt hyvää unta sen jälkeen. Vaikka se ei olisi niin kuin sellainen temppu, mitä sä yrität just sen 100 kertaa, vaan se riittää, että se on niinku pelottava tai jollain tavalla niinku itsensä niinku ylittävä. Siitä tulee jo hyvä tunne, että sä niinku edes uskallat yrittää sitä. Ja siitä tulee niinku vielä parempi tunne, kun sä saat sen. Niin se on niinku tosi iso tekijä. Ehkä siinä tulee mulle sellainen niin kuin mentaliteetti, että
että kaikki ei tule ihan niin helpolla elämässä, että joutuu harjoittelemaan niitä temppuja ja ehkä se niinku vähän niinku peilautuu sit myös niinku muuhun elämään, että esimerkiksi vaikka hakee kesällä töihin, niin ensimmäinen työhakemus ei mene välttämättä läpi, mutta sitten semmoinen, että okei, että pitää vaan yrittää ja koittaa ne. Niin, en mä tiedä, sellaista on niinku. Sitä ei laskettu. No niin, okei. Nyt, tää on viimeinen yksi meidän. Otso. Voi olla, että mä vähän sekoisin laskuissa, mutta mä kirjasin, että Otso kokeili tota yhtä temppua reilun tunnin ajan, ainakin 103 yrityksen verran ennen onnistumistaan. Mikä hinkkaus. Kiitos. Nyt pääsit ainakin skeittaukseen tota hinkkaus. Tai kuvaus vaan menetelmiin niinku kiinni. Tällästä välillä on. Miltä tuntuu nyt? Kyllä se aina hyvältä tuntuu. Kunnon taisto. No todellakin. No niin, sit vaan seuraavaksi otin meitsikin kuvaa nyt tän loppupäivän. Ihan hyvä. Bellissimo. Bellissimo. Vettä. No, kiitos jaksoitte odottaa. Toi oli, toi meni odotettua. Miltä se tuntuu tos, niinku, mitä ajattelee? No tossa, ajattelee vaan sitä niinku, vedät. Temppua ja sit silleen koko ajan niinku, yrittää parantaa, että mitä mä, mitä mä pääsen siihen. Niinku, ja sit mä yritän aina ajatella, että kuitenkin boardside on tuttu temppu, että mitä mä teen se jossain muualla, vaikka parkilla tai jossain. Ja sit yrittää vaan kuvitella ja sit yrittää olla ajattelemat sitä, että mitä tässä voisi käydä muuta kuin ländää. Ja me jatkettiin taas eteenpäin. Matkalla vastaan tuli lukion nasujaiset, jossa vanhemmat opiskelijat toivotti uudet tulokkaat tervetulleiksi valelemalla heidät yltäpäältä johonkin piimäpohjaiseen liejuun ja kävelyttämällä heitä ympäriinsä. Yhdessä näin he loivat ikimuistoisen kokemuksen, joka tulisi sitomaan heitä yhteen tulevina oppivuosina. Mulle tuli tästä näystä mieleen Hutera aasinsilta liittyen siihen, kuinka skeittaajille ja lajin haastavuus ja kokonaisvaltaisuus on vastaavasti heitä yhteen hitsaava asia. Jos joku skedee, niin se on melkein automaattisesti silleen kaveri. Niissä on vähän niin kuin sellainen kokoaikais juttu, että koulussa ollaan skede-friendien kanssa, sitten mennään himaan, katsotaan skede-videoit, sitten mennään skedeemään, sitten tullaan himaan ja katsotaan skede-videoit ja sitten mennään nukkumaan ja sitten sama silleen ramppaa vaan. Se voi kertoa jotain, että melkein joka yö näkee unta pelkästään skeittauksesta. Niin kyllä sekin kertoo jo jotain siitä innosta. Että se tavallaan on niinku käytännössä sun elämässä skeittaaminen. Toisin kuin se, että sit jos sä pelaat jotain joukkojen lajia niinku lätkää tai futista, niin sitten sulla on niinku se tietty aika, milloin sä meet pelaa sun joukkojen kanssa. Ja niinku tavallaan sä oot, onko se sana riippuvainen, silleen muista, milloin sä niinku teet sitä skeittatessa. Niinku jos sun kaverit ei tuu, sä voit mennä yksin skeittaa. Se on tosi vapaata ja se on se, miksi mä tykkään skeittaamisesta. Mulle tulee mieleen tästä niinku aika paljon itseasiassa graffiti-videot, mitä mä oon tehnyt, mikä on myös samanlaista paikkojen löytämistä ja kaupungilla haahuilua ja tilojen ottamista haltuun. Nyt tässä on siis joku tämmönen tässä Hartwall-areenalla tämmönen terassi. Homma. Ja sitten tästä otetaan nämä köydet pois, jotta olisi voi tehdä siitä jotain. Ja mitä. Joo. Se oli ei haitanut ollenkaan yksi. Tuo jalka sopi tämän. Niin sopi. Mut joo, tällaista kaupungin haltuun ottamista. Monta kertaa heidän kanssa aikaa viettäessä mulle tuli takautumia omasta lapsuudesta, kun vietti pitkiä kesäpäiviä ulkona kirkkorottaa ja muita pihapelejä leikkien.
ja vaan oli, ilman mitään ihan selkeitä agendaa, ulkona samoillen. Ja lapsenomaiseen tapaan paikat, jotka suurimmalle osalle meistä on kuollutta tilaa, johon ei juurikaan kiinnitä huomiota, saattokin olla täynnä potentiaalia heille. Tähän on väsetti tällainen. Onks tää se? Joo. Ja sit tossa on toinen, mutta ei tää on kouhen se tosiaan tässä oli ennen silleen, että vähän pystyi ottaa vauhit. Okei, okay, siinä ei ollut aitaa. Kun mä mietin just, että tää näyttää vähän kompaktilta. Joo. Tämmösiä pikkupaikkoja on aika paljon loppujen lopuksi. Niinku mitä on ite rakennettu. Ja kun siinä on se, että tämmösiä ei edes oikeastaan löydä, jos ei vaan satu tule vaikka tänne. Ja vaikka harva sattuu, että kävelee tuolla ja on silleen, että mitäs tuolla ylhäällä voisi olla. Niin silleen. Ja hauska. Teillä on varmaan aika hyvä kaupunkituntemus. Joo. Sanotaanko näin, että joo. Kaikki niin. Sisäpihat. Käyttää koko kesät siihen, että pyöräilee ja etsii kaupungista jotain skeitä. Sitten kaikki sellaista kikkailua, että miten sinne spotille päästään. Että ollaan mekin jotain sisäpihoja silleen. Kaikki happi sisään ja silleen kääntyy jostain portista sisään tai jotain. Ja semmosia hommia. Joo, niissäkin on niissä kuvia. Jee. Seikkaillaan. No. Olisiko joku spotin vaihtaa? Joo. Me ollaan nyt matkalla toiselle DY-parkille. Katsoa millainen se on. Se sijaitsee täällä myös ei kovin kaukana Suvilahdesta. Täällä Tukkutorin takana. Jaha, ja tässä se onkin. Se on. Tän nimi on Kammio. He kertoi paikan olevan 10 vuotta sitten Suvilahti DIY:n tapaan kaveriporukan talkoohengessä väsämä paikka. Nyt tää on vähän rapistunut niin kuin näkyy tuolla. Tällaisia pikkureikkiä. Et jos vaikka tähän osuu rengas, niin silleen aika varmasti kaatuu. Tää niinku murenee tälle. Ah niin, se on ihan noin. Okay. Joo. Tää paikka lienee joskus viereiseen Tukkutoriin kuuluneen rakennuksen lastauslaituria tai vastaavaa, joka oli valjastettu uusiokäyttöön. Kuinka, hei, onks DIY-parkit yleensä tällaisia, niinku yhtä tällaisia hurjia? Niinku siis mulle se Suvilahden parkki oli täysin maallikko, mä ajattelin, että se on semmonen aika oletusarvo. Niinku defaultti. Siellä ei mikään niinku seuraa mitään se standardeja oikeesti. Onko tällaisia paljon sitten Helsingissä vaikka? Tällaisia on enemmän tällaisia kuhmuraisia. Siis ei, oo, siis, ei nyt ole niinku paljon, mutta ei kaikki ole niinku se Suvilahti. Niin, se siis Suvilahti on DIY-parkiksi ihan täydellinen. He kertoivat, että Helsingissä on peräti reilu parikymmentä virallista skeittipuistoa, mikä on verrattain suuri määrä. Mutta tämän kaltaisilla omaehtoisilla DIY-parkeilla on paikkansa, koska niin skeittaajat voi todella toteuttaa itseään. Okay, että nykyään ne moni skeittiparkki kuvasta nimetään leikkipuistoa sillä, että niissä ei ole mitään niin hankalaa skeitettavaa, joka niinku mun itselle just on se, mitä niinku tavoittelee skeittipuistoista. Että on niinku jotain haastetta. Mutta onko se Suvilahti sitten niinku parempi kuin monet? Joo, siis se on ehkä niinku haastavin skeittipuisto, mitä on, joka tuo siitä myös se erityisyyden. Ja sitten se on tosi laaja. Siellä on niinku paljon niinku, niinku vaihtoehtoja ja silleen monipuolisuutta. Ja myös, että se on jäätävä iso DIY-puistoksi. Ja se, miten se on tullut. Että se on vaan niinku aloitettu. Talkoa ja kasvanut koko ajan. Se, että kans, että se on niinku epätäydellinen, niin se kiinnostaa. Niin. Okei. Hyvä. Skeitottaa vaan. Joo. Kun mä seurasin heitä, mulle tuli yhtäkkiä oivallus, että skeittaamisessa on kyse paljon laajemmasta asiasta, mitä pintapuolisesti näyttää. Kuinka monta prosenttia tästä harrastuksesta on noita temppujen tekemistä ja sitten vaan tällaista sosiaalisointia? Varmaan 50%. Niin, tai aika paljon siinä on tällaista just parkilla istumista, syömistä ja kaupassa käymistä ja ylipäätänsä silleen liikutaan paikasta toiseen ja ylipäätänsä tällaista niinku ihan vaan istumista silleen. Et tietenkin jos mä oon vaikka 6 tuntia skeittaamassa, niin en mä nyt 6 tuntia niinku kerralla parkilla tekemistä. Suomessa puhutaan paljon nuorten, etenkin nuorten miesten syrjäytymisestä ja yleisestä huonovointisuudesta. Skeittaajia aiemmin pidetty raggareina, mutta nämä nuoret oli varsinaisia mallikansalaisia.
He liikkui hikipäissä ja tuntikausia lähes joka päivä. Koetteli rajojaan, kannusti toisiaan, juurtui ympäristöönsä ja opiskeli elämänhallintoa. Ja tässä valossa skeittiparkit näyttäytyi mulle jo näin hyvinvointikeskuksena tai nuorisotaloina. Nyt on alkuilta tiistaina täällä Suvilahti DIY:llä ja täällä on huomattavasti tämmönen, tai siis täällä on tämmönen hyvä seurallinen ja yhteisöllinen tunnelma. Täällä on vähän musiikkia ja jotkut maalaa tossa ja sitten tuolla vaan oleskellaan. Onks tää perus tiistai-ilta täällä? Aika lailla joo. Silleen. Tää on yleensä aika se niin kuin määrä jengiä mitä on ja aika lailla sama porukka aina. Tunnetteeksi on täällä? Näistä. Suurin piirtein kaikki joo. Joo. Mä en ehkä tunne henkilökohtaisesti niin hyvin, mutta jotenkin silleen, kyllä mä tiedän ketä noin, ne tietää kuka mä oon, mutta ei mitään se isompaa. Joo. Ei se oo kehtävää. Itselle tää merkitsee niinku koko Helsingin skeittikulttuuria sillä, että täältä löytyy joka ikinen ystävä ja tänne voi tulla ihan mikä päivä tahansa, kun vaan tietää, että on niinku skeittisää, että täältä löytää niitä tuttuja ja ystäviä, että niinku tietää, että täällä ei voi olla yksinään. Täällä on niinku paras niinku tämmönen yhteisöllisyys, että nytkin täällä on grilli tulilla ja ihan varmaan just viimeksi oli niinku kaikille jaossa makkaraa, kun joku oli saanut niitä ilmatteeksi. Sillä lailla, että täällä on niinku ihan täydellinen yhteishenki. Pingispöytä. Jep, ja nyt täällä kasaantuu uutta pingispöytää, että ei tää niinku siis... Ei voi parvaksi muuta. Niin, siis tää on niinku mun mielestä niinku... Ei oo mitään muuta paikkaa, mihin mä voin silleen tietoisesti tulla. Että täältä mä löydän joka ikisen ystävää, ja täällä mulla on aina hauskaa, kun tänne tulee. Niin, se vähän niinku semmonen iso olohuone. Tuolla on sohvatkin tehty tonne päälle ja kaikkea. Tää alkaa näyttää enemmän ja enemmän vaan asunnolta jollekin. Niin. Ja että silleen vertaa johonkin muihin skeittipuistoihin, jotka tuntuu enemmän itselleen joltain leikkipuistolta. Toki sinne voi mennä aina leikkimään ja pitää hauskaa, mutta ei se ole se paikka, minne sä menet silleen viettää oikeasti aikaa ja ystävien kanssa hengailee. Että se on yleensä tää, mihin tulee silloin. Jossain hallitusohjelmissa ja politiikassa puhutaan nuorten hyvinvoinnista. Ollaan huolissaan välillä nuorten, kenties huonovointisuudesta. No, tää nyt on ehkä vähän johdatteleva kysymys, mutta onko teidän mielestä... Onko teidän mielestä skeittaaminen jonkinlainen lääke tällaiseen? No siis on todellakin. Ainakin omalla kannalla huomaa, että niin kuin vaikka sille löytyy mielenterveysongelmia kaikkea, niin musta on tosiaan helpoin tapa niin kuin päästä niistä ainakin hetkellisesti eroon sille skeitata. Tai sille, että... Ja sitten just toi syrjäytyminen. Tässäkin meitä nyt on istumassa joku, monta meitä on, 6 tyyppiä istumassa ja varmaan 200 muuta kaveria istumassa himassa, niin tai silleen, että kyllähän tää nyt niinku, niin tai skeittaamassa. Kyllä tässä niinku syrjäytyminen on estetty. Niin just vaan sitä, että se, että, tai itse ainakin koen silleen, että se, että aloitin skeittauksen ja silleen on tutustunut skeittauksen kautta ihan hirveästi niinku erilaisiin ihmisiin, niin mä oon niin kuin mennyt omasta mielestäni sellaisen niin kuin pakotien, sellaisen niin kuin, että mun ei ole ollut silleen esimerkiksi koulussa pakko tutustua silleen ihmisiin, keihin mä en välttämättä haluaisi tutustua, koska mulla on aina ollut niin kuin nämä tässä silleen ympärillä. Mä en ole ikin kokenut olevani yksinäinen niin kuin sen takia, että mä skeittaan. Että se niin kuin on selkeä siis se, mitä varmaan yhteiskunta haluaa, että nuoret tutustuu ja niin kuin aktivoituu sosiaalisesti. Niin, kyllä mun mielestä niin kuin skeittaus on niin kuin ihan täydellinen niin kuin vaihtoehto silleen kaikille. Heidän kanssaan vietetty aika sai mut käsittämään, kuinka laajasta asiasta skeittaamisessa todella olikaan kyse. Sitä ja Suvilahti DIY:n roolia siinä kaikessa pääsi kokemaan, kun elokuussa järjestettiin vuosittainen spektaakkeli Söderwijk-mestari, Suvilahden mestari. Mä en tiedä kuuluuko tästä oikein mitään, mutta täällä on nyt käynnissä Söderwijk-mestari. Nämä ihmiset tekee temppuja tässä näin. Marius, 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 Mar
Pakko lisätä tähän aiemmin, että mä en edelleenkään ymmärrä tästä kulttuurista. Mä en ymmärrä näistä tempuista juuri mitään. Mutta täällä on poikkeuksellinen yhteishenki ja musta tuntuu, että täällä on hurjaa actionia. Joka puoli menee. Tää on vapaa kaupunki! Tää on meidän alue! Vapaus! Se on pelkkää vapautta ihan kaikki! Kuten kuvista näkyy, paikka oli kukkeimmillaan. Vietettiin viimeisiä kesäpäiviä, sää oli täydellinen, ihmiset hyvän tuulisia ja hyvän näköisiä, ja DJ soitti musiikkia. Itse skeittikisa oli jälleen Hellridein tapaan leikkimielinen niin, että temppoja ei arvosteltu minkään sääntökirjan perusteella, vaan fiilispohjalta. Skeittaamiselle tyypillisen epähierarkiseen tapaan paikalle paitsi aloittelevampia skeittaajia, myös pitkää uraa tehneet konkareita, jotka kaikki kuitenkin kannustettiin tasapuolisesti. Marius teki ihmiset hurras. Marius teki backlipari ja ehkä siinä backlipari siis helvetin kova juttu tuohon backside lipslide. Ehkä siinä enemmän. Siinä ei saanut olla, ei saanut olla yhtään mitään. Mut silti joo, ehkä siistin juttu siinä oli se, että kaikki näki, että se koitti monesti sitä. Ja sit se onnistui lopulta. Joo. Vähän niinku viimeisen voimillaan. Sit se on hyvä fiilis, se on se mitä haetaan. Joo. Iso osa ihmisestä ei edes ollut skeittaajia, vaan paikalla vaan pitkälti fiiliksen takia. Onhan tässä semmoinen kulttuurin kehto Helsingissä, ettei tämmöistä toista paikkaa ole. Joo, kyllä tässä just kiehtoo se, että on niinku vuosien varrella rakentunut talkoovoimin. Vapaa, epäkaupallinen tila, se on aika merkityksellinen, että jos miettii keskusta-aluetta, että missä viettää aikaa ja ikärajaton paikka, niin ei montaa tällaista enää ole. Ei. Mä sanoin aiemmin, että mä en ollut ikinä käynyt tapahtumien aikaa parkilla, koska sen korkeat vallit ja mun epäilykset jostain koodistosta, joista pitäisi olla kartalla, oli pitänyt mut loitolla. Mut mä tosiaan olin ollut väärässä. Paikalle todella oli ihan kuka tahansa tervetullut ihan vaan oleskelemaan. Mulla on tietty rakkaussuhde myös tähän niinku betoniin, mitä täällä on. Tää on niinku vuosi kestävä tämmönen mesta meille, mihin me voidaan tulla, missä voidaan grillaa. Me voidaan hengata, voidaan maalaa, voidaan pelaa pingistä, me voidaan tehdä mitä tahansa, skeittaa. Tää on semmonen meidän oma satana nuorisotalo, mikä on tässä näin. Mikä meno? Ihan sika hyvä meno, ihan sikana ystäviä ja kavereita ja porukkaa. Tätä ei saa missään muissakaan skeittitapahtumissa näin yhteisöllistä fiilistä. Hei, meikä mitä mennä tekee temppuni. Jatka samaa mallia, varo. Kerro hei Jaakko Kesolle, mitä mieltä saat Suvilahden parkista. Nyt ihan ottaa kuulla jonkun muun kuin skeittarin tiedäksi kommentit tästä mestasta. Siis, ota toi mikrofoni. Tää on sellainen paikka, missä niinku me voidaan yhteisönä viettää aikaa. Ja meitä koko ajan yritetään tässä maailmassa erottaa siitä toisistamme ihmisyydestä, siitä mitä me oikeasti ollaan. Me voitaisiin kaikki ihmiset mennä telttailemaan metsään ja me ollaan silossa. Me ollaan suomalaisia. Ei me tarvita muut kuin makkaraa, kaljaa ja hauska pitoa, tiedäkö. Ja tästä on joka päivä. Se on vittu näin. Mä oon vähän yllättynyt siitä, että mä oon oikeastaan ensimmäistä kertaa itse käymässä täällä tämmösen skeletapahtuman aikaan. Ja ja jopa vähän pettynyt, koska täällä on todella uniikki tunnelma. Ja harvoin pääsee näkemään tällaista näin isosti tehtyä aktiviteettia. Ja tossa toi tyyppi tossa mun takan sanoi, että tänne tulee siis ulkomailta asti lautailijoita ja että on todella tunnettu tapahtuma. Hei! Sori! Sanoit sä siis, että on tunnettu tapahtuma niinku maailmalla? Parkki on tunnettu maailmanlaajuisesti, että ihan ympäri maailmaa tulee jengi. Ja nyt koska me tiedetään, että todennäköisesti tulee lähteä, niin jengi on tullut ihan siis niinku Hellride, eli mikä kesällä oli tää tapahtuma, niin jenkeistä ympäri maailmaa jengi on tullut ja halunnut kokea tämän parkin ja tämän meiningin just sen takia, koska tää on varmaan ainut kerta, kun pääsee näitä viimeinen vuosi. Joo. Kiitos. Niin, tosiaan sellainen fiilis, että silleen viimeisiä vedetään. Ja on aika valita mestari. On kyllä sääli, jos... 2023!
Nyt tulee palkinto joku. Cedervik Mastere! Cedervik Mastere champion in the year of 2023 goes to... Cody Lockwood! Cody Lockwood, you got it! You got it! Suvilahden mestaruuden voittanut amerikkalainen Cody Lockwood on maailman kuulu ja ansioitunut skeittaaja. Hän muutti rakkauden perässä Suomeen, mutta on alun perin Portlandista, Oregonista, jossa sijaitsee maailman tunnetuin ja ensimmäinen iso DIY-parkki nimeltä Burnside. Hän on nähnyt urallaan paljon, eikä Suvilahden DIY suinkaan jää varjoon. So it was amazing for me to come from Portland, Oregon. I just moved to Helsinki and to come here and there be a DIY skate park built by skateboarders in this town, I was like, whoa, it's just like home. It's an amazing thing to feel and to experience, man. And I think that more places like this should be embraced because the city spends a lot of tax money on a lot of things that don't really make an impact in the way culturally that they would want. But this is a free cultural space built by people and you can't pay for that. They can destroy our efforts, but they'll never destroy our spirits. Mä puhuin hyvin monen kanssa tuona päivänä ja iltana. He kaikki toistivat tätä samaa sen suhteen, että paikalla oli joku erityinen henki. Mä oon pahallut näistä äänitasoista. Onks muit vastaavia paikkoja teidän mielestä? Ei. Ei. Ei, ei vaan oo. Tää on niin omanlaatuinen. Miksi just tää on niin omanlaatuinen? Koska tää ei oo mun ite, mutta tää on meidän ite rakentama. Ei, yksikään kaupungin rakentama paikka ei voi korvata, että siinä ei ole samaa tunnearvoa kaikille. Mutta te koette, että olette osa tällaista yhteisöä? Joo. Ja silleen omistatte tämän. Joo. Tää kuuluu niin paljon muistoja ja kaikkea, niin sen takia tää on myös tärkeä. Kun mä luin parkin purkamisesta, mä alkuun mietin, että mikä ongelma parkin siirtämisessä olisi, jos sen esimerkiksi tyyliin laserskannaisi ja kopioisi toisaalle. Mut skeittaajia seurattuani ja tuolla ollessa mä ymmärsin, että ihmisen kehollisia kokemuksia, muisto- ja tunnejälkiä ei voi laserskannata. Ja ne tekee Suvilahti DIY:stä verrattuman. Helsingin kaupungin 2021-2025 kaupunkistrategiassa lukee näin. Kaupunki on kaupunkilaistensa summa. Kaupungit ovat syntyneet ihmisten kohtaamisen tarpeesta ja kohtaamisen luomista mahdollisuuksista. Ihmiset viihtyvät yhdessä ja ovat luovempia ja tuottavampia yhdessä kuin hajallaan. Uudet ideat syntyvät ja leviävät, kun ihmiset ovat lähekkäin. Helsingin tulee olla kaupunki, jossa voi toteuttaa itseään, luoda mahdollisuuksia ja tarttua niihin. Helsinkiläinen elämäntapa perustuu avoimuuteen ja kaupunkilaisten mahdollisuuteen toteuttaa itseään ja tuntea itsensä vapaiksi. Tätä elämäntyyliä puolustamme myös tulevaisuudessa ja panostamme siihen, että Helsinki on iloinen, yllätyksellinen ja elämyksellinen kaupunki, joka henkii kansainvälisyyttä. Helsinki rakentuu yhteisölliselle kulttuurille, joka luo kaupunkiin ja eri kaupungin osiin eläväisyyttä, yllätyksellisyyttä ja uudenlaista vetovoimaa. Omaehtoinen kaupunkikulttuuri on vahvuutemme. Suvilahti DIY ja skeittaaminen ylipäänsä vaikuttaa täsmäävän tähän kaikkeen täydellisesti. Mä näytän siis vähän tätä ympäristöä, mistä on. Tuolla takana on toi parkki. Ja sitten tässä sen takana on tällaista parkkipaikkaa. Tuolla Kalasatama ja Redi tuolla taustalla. Ja sitten tässä on tällaista kenttää tässä toisella puolella. Eli tätä lääniä kyllä on aika paljon. Ja on sinänsä hyvin ymmärrettävää, että tähän halutaan rakentaa jotain. Kun parkkiin lähdettiin vuonna 2011 rakentamaan, se tontti vuokrattiin väliaikaiskäyttöön, mikä oli kaikkien tiedossa. Yllätykseen sekä kaupungille että skeittajille lopulta kuitenkin tuli, että kuinka merkittäväksi kulttuurikeskittymäksi tuo paikka lopulta kasvoi. Ja niin kaupungin ja skeittajien välille on syntynyt hankausta. Ja tässä asiassa on monia tasoja, mutta lyhykäisyydessään se menee näin. Kaupunki järjesti jo 2017 ideakilpailun Suvilahden alueen kehittämisestä.
Vuonna 2020 kaupunki valitsi voittajaksi tämän Suvilahti Event Hubin. Tapahtumakeskuksessa tulisi suunnitelmien mukaan olemaan muun muassa erilaisia kulttuuritapahtumia, kuten konsertteja, monitoimitiloja, ravintoloita sekä hotelli- ja toimistotilaa. Viihdekeskuksen lisäksi kentälle on kaavailtu katua. Ja yhdessä nämä rakennusprojektit veisivät sen verran tilaa, että skeittiparkki pitäisi purkaa alta pois. Ja kaupungin mielestä siis se skeittiparkki on niin kuin todella kiva juttu, mutta että kaupungilla vaan ei ole varaa olla rakentamatta niin tyhjälle ja niin arvokkaalle alueelle kuin mitä se on. Ja lisäksi tämmöinen tapahtumakeskus heidän mielestä tarjoaa enemmän useammalle ja on muutenkin helpommin laskelmoitavissa kuin tämmöinen vapaasti rönsyilevä ja vaikeasti ennakoitava DIY-toiminta. Kaupunki on kuitenkin tarjonnut skeittajille lähistöltä uutta väliaikaista paikkaa ja myöhemmin pysyvää paikkaa sekä tukea uuden parkin rakentamiseen. Skeittajien mielestä tässä on tekopyhää, että kaupunki strategiassaan puhuu tällaisen omaehtoisen kulttuurin vaalimisesta ja myös on käyttänyt valokuvia tästä paikasta markkinoinnissa ja muutenkin hyötynyt siitä parkista. Mutta sitten kuitenkin konkretian tasolla nämä kauniit ajatukset ei ihan toteudukaan. Ja vaikka oli siis kaikkien tiedossa alusta asti, että se paikka on väliaikainen, niin skeittaajien mielestä kaupungin kannattaisi strategiansa mukaisesti mukautua tähän uuteen todellisuuteen. Koska se parkki todella on uniikki, ja siis sellaisia ei ole koko maapallolla kuin ihan vaan kourallinen. Ja lisäksi ei ole kyse ainoastaan skeittaamisesta, vaan yleisesti ottaen kaupunkikulttuuri ja kaupunkitilan kehityksestä. Suvilahti DIY on nimittäin yksi viimeisistä paikoista, jotka todella on kaupunkilaisten itse luomia, kaikille avoimia ja ilmaisia kulttuurikeskittymiä. Taustalla on siis laajemmin huoli omaehtoisen kaupunkikulttuurin katoamisesta ylipäänsä. Heistä tapahtumakeskus ja katu pitäisi rakentaa jonnekin toisaalle tai ainakin toisenlaisena ja antaa alueella tilaa omaehtoiselle kaupunkikulttuurille vielä kun sitä on jäljellä. Kaupungin ehdotukset uusista paikoista on sinänsä kivoja, mutta lupausten toteutumista epäillään eikä muutenkaan toisaalle rakennettu uusi paikka tunnearvoltaan pystyisi korvaamaan nykyistä parkkia. Sivuhuomiona muuten myös se, että joissain kommenteissa on perusteltu tämän parkin purkamista myös sillä, että sen maaperä on sen aiemman kaasulaitostoiminnan takia saastunutta ja että sen takia se parkki pitäisi joka tapauksessa purkaa, koska se maa pitää puhdistaa. Ja mä keskustelin tästä Helsingin kaupungin rakentamiskelpoisuustiimin Johanna Hytösen kanssa, jonka mukaan tämä Suvilahden alueen maaperä todella on saastunutta, mutta että sitä ei tarvitsisi puhdistaa, jos tämä alue pysyisi nykykäytöllään. Ja se saastunut maa on siis pääosin niin syvällä ja myös sen asfalttikerroksen peittämä, että se ei vaikuta tällä hetkellä nykykäytöllään siihen pinnalla tepastelevaan ihmiseen millään tapaa. On myös olemassa menetelmiä, joilla maata pystyy puhdistamaan ilman, että sitä pintaa rikkoo, mutta vaatisi jatkotutkimuksia selvittää, että voiko sitä käyttää just tässä kyseisessä paikassa, koska siihen vaikuttaa muun muassa maaperän laatu. Ja tämä tilanne on siis nyt odotustilassa. Tämä toukokuun mielenosoitus Mylläkkä poiki kaupungille valituksen, jossa vaaditaan parkin jättämistä paikoilleen. Kaupunki taas on laatinut oman vastineensa tälle valitukselle, jossa ne toivoo, että rakennusprojekti etenee. Ja tästä asiasta sitten päätetään jossain vaiheessa. Mutta todennäköisesti kuitenkin lienee, että rakennusprojekti jatkuu ja että parkki puretaan. Mutta ei kuitenkaan ole mikään oikein ja väärän välinen taistelu, vaan tässä on monia tasoja, mihin tässä dokumentissa nyt ei kuitenkaan pysty pureutumaan. Eikä se ollut tässä muutenkaan tarkoitus. Tämän dokumentin tarkoitus oli lähinnä vaan taltioida tuota paikkaa vielä, kun se siellä on, ja pohtia sitä, että mitä menetetään, jos se puretaan. Oli syy sitten mikä tahansa. Södervik-mestaressa aurinko painui talojen taa ja varsinainen tapahtumaosuus loppui. Mutta ihmisiä jäi vielä ottamaan alueesta viimeisiä irti, joskin osa hieman haikeissa tunnelmissa. Mitä mun pitäisi sanoa? Siis sano uudestaan toi, mitä sanoit tuosta lepakkoluola-asiasta. Joo. Okei, no mä yritän sanoa, että jos voi verrata mun sukupolvea ja niinku
tiedätkö, mun vanhempien sukupolvea, joilla on ollut niitä mestat, joilla on ollut lepakkoluola, jossa on järjestetty kaiken maailman matalalla kynnyksellä keikkoja ja kulttuuritapahtumia. Niin, tää on niinku vittu mun sukupolven tällainen mesta. Samaan aikaan tää on ihan vitu kaksipiippunen juttu, koska mä ymmärrän myös tietyllä tapaa täysin sen, että niinku kaupunki kasvaa koko ajan niin, ja vittu tarvitaan lisää asuntoja ja tarvitaan kaikkea tällaista. Et niinku mä ymmärrän sen, että vittu hyvät mestat pitää käyttää jotenkin hyödykseen tässä niinku kantakaupunkialueella. Mä oon kotoisin täältä, tää on ollut mulle niin vittu perusläppää siitä asti, kun mä oon ollut pieni, että totta kai tää on mulle tärkeetä. Mutta totta kai se ei myöskään ole vittu niinku suurimmalle osalle suomalaisia hirveän tärkeää. Kyllä mä ymmärrän, että jollekin teuvalaiselle äijälle, joka on 30 vuotta tehnyt duunia ja maksanut veroja ja ei ole nähnyt sen lapsuudessa mitään tällaista, niin tää saattaa tietysti, että se vaikuttaa ihan vitun turhanpäiväiseltä hömpötykseltä, joka ei tuota mitään. Et mun ja mun pari friendin teoria on se, että niinku, mitä nyt itsekin asutaan, silleen, että niinku, hipit muuttaa Kumpulasta Vantaalle silleen, niinku, alle 5 vuoden kuluessa ihan varmasti, koska siitä menee sporalinja läpi. Niin se vaan vittu on. Ei sille mitään voi. Meillä on ollut täällä parkilla meidän kavereiden omia parturikampaamoja, omia pizzaravintoloita, omia burgerigrilliasemia ja maalaustyöpajoja, skeittikoulua. Ihan siis joka ikistä niinku tämmöstä pienimuotoista tekemistä, mitä sä voit keksiä, niin meillä on periaatteessa ollut se täällä. Ja ihan omilla ehdoilla, ettei me olla silleen organisoitu mitään. Et kaverit jossain vaiheessa on ollut silleen, että hei, meillä on tämmönen pizzauuni ja me halutaan tehdä pizzaa tässä joku lauantai. Ja sitten me ollaan laitettu se tuohon pystyyn niiden avulla. Ja, tai ihan vain pienenä esimerkkinä silleen, että tässä voi tehdä mitä vaan. Että ei rajoitus kedeykseen pelkästään. Tämän jälkeen, jos tämä niinku poistuu, tämä tila, ei ole mitään mestaa, missä järjestää vastaavia tapahtumia. Kaikki muu, jota tullaan tekemään jatkossa, on maksullista tai jotenkin niinku kontrolloitua. Että jos tää meiltä lähtee, niin se ei tuu rohkaisemaan uusia aktiiveja tekemään mitään järkevää täällä kaupungissa ja luomaan sitä omaa kaupunkitilaa ja kulttuuria. Se on vaan huono signaali kaikille, jotka haluais tehdä jotain itse. Kiitos. Niin, kyllä. Niin sanottu. Jos tää lähtee tästä, niin mä en tiedä mikä tän voisi korvata. Pelastakaa Suvilahti Dyy. Tää mesta meinaa meille ja tosi monelle muulle tosi paljon, mitä normaali ihminen tai kaupunkilainen ei pysty edes kuvittelemaan. Ja me ollaan käydetty tähän vaivaa enemmän, mitä voitte uskoakaan. Tää on tärkeä paikka, ei pelkästään skedeille, vaan kaikille kaupunkilaisille ja vapaalle kaupunkitilalle konseptina. Pelastakaa Suvilahti Dyy. Mä oon sitä mieltä. Kyllä ei. Loppusanat. Kiitos. Kiitos. Vielä viimeiset omat kommentit. Tämä kaupunkitilan käyttö on teema, jota mä oon käsitellyt paljon aiemmilla videoilla ja varmaan tuo jatkossakin käsittelemään, koska se asia on sydäntä lähellä. Ja mulle toi Suvilahden, Sompasaaren, Verkkosaaren, Akselin alue on sellaista, missä mä oon kokenut monia parhaimmista hetkistäni. Ja mä pelkään, että kun se jyrätään ja rakennetaan täyttä asuntoja ja muita rakennuksia, niin se on jonkun aikakauden loppu. Ja että Helsingissä tulee vaan tylsempi paikka olla. Ja mulle se on vähän niin kuin joku aarnimetsä, joka kun kerran jyrätään, niin sit sitä ei enää saada takaisin. Ja sen takia kaupunkiympäristön monimuotoisuuden takia tätä teemaa on hyvä seurata. Vaikuttaa meihin kaikkiin. Joka tapauksessa kiitos kaikille haastatelluille ja kiitos sinulle katsoja. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi.